Nimi on Johannes Jauhiainen. Mä oon päivisin viestinnän asiantuntija ja iltaisin toimittaja ja Ranskan suuri ystävä. Kerro lyhyesti oma ranskan kielen polkusi. Ihan ensimmäinen kosketus ranskan kieleen tuli varmasti lapsuudessa matkojen yhteydessä. Mun isä puhuu jonkin verran ranskaa ja mun isoisäkin puhuu jonkin verran ranskaa ja niin myös isoäitini. Mutta ensimmäinen oikeastaan sellainen oma kosketus siihen lienee ala-asteella, kun mä aloitin ranskan kielen opinnot. Sitten se jatkui yläasteelle. Jona aikana mä olin vielä aika innostunut ranskan kielestä. Mä sain jopa 9-luokalla stipendin ranskan kielen erityisestä osaamisesta. Sitten alkoi lukio ja tuli aika paljon muita intressejä. Ja mä muistan, että oli ihan hirveä taistelu Etren ja Avoirin kanssa. Verbitaivutus tuotti päänvaivaa. Ja mä itse asiassa lopetin ranskan kielen opiskelun kokonaan lukiossa. Mutta vähän ehkä sillä ajatuksella ja lupauksellakin itselleni, että mä opin sen jossain vaiheessa. Sitten heti valmistuttua lukiosta, kun kaikki muut kaverit meni suorittamaan varusmiespalvelua, niin mä itse lähdin au pairiksi Ranskaan. Se oli hauskaa aikaa. Mä kaitsin siellä 3 nuorta poikaa, jotka oli täysin ranskankielisiä. Heidän isoisänsä oli englantilainen, niin siinä pystyi kriittisissä tilanteissa, jos sai kysymään, niin se laskeutuminen oli siinä mielessä. Kysymään siis englanniksi, ja siksi se laskeutuminen oli aika pehmeä. Sitten mä päivisin kävin kielikoulua, joka oli erityisen suosittu au pairien keskuudessa. Mä olin ainoa mies myöskin siellä. Mutta sen vuoden aikana mä opin kyllä niinku kommunikoimaan aika pitkälti, ja mä sain sen ehkä tavan kuunnella radio-ohjelmia sun muuta. Mutta oikeastaan niinku, sitten semmoinen niinku käänteentekevä seikka oli, kun mä tein vuoden tuotantoharjoittelun Suomen-Ranskan instituutilla, jolloin sitä pääsi käyttää huomattavasti niinku ammattimaisemmassa kontekstissa. Ja nykyään mä käytän ranskan kieltä oikeastaan päivittäin. Se ei ole ihan vielä sillä tasolla, mitä mä toivoisin sen olevan, ja jos on joku äärimmäisen tärkeä sähköposti jollekin kansainvälisen järjestön, ei nyt johtajalle, mutta niin kuin korkealle virkamiehelle tai muulle, niin mä pyydän jotain mun kollegaa lukasemaan sen läpi. Mutta se, että pystyy esimerkiksi fasilitoimaan nuorten työpajoja, lukemaan ranskankielisiä uutisia ja käymään kaikki kokoukset ranskat, niin on, jos ajatellaan ranskan kieltä vaan funktionaalisessa mielessä, niin mulle se iso juttu. Mutta sitten myöskin, jos ajatellaan sitä niinku ikkunana maailmaan, niin se, että pystyy seuraamaan julkista keskustelua eri ranskankielisissä maissa on mun mielestä tosi jännittävää ja hienoakin. Mikä on vaikuttavin ranskankielinen kokemuksesi? En tiedä, jos se on vaikuttavin, mutta ainakin hauskin on se, että mä vähän aikaa sitten pohdin sitä, että lausutaanko amende eli sakko ja amende manteli eri tavoilla. Ja totesin sen jälkeen, että ei lausuta, vaan lausutaan täysin samalla tavalla. Ja se mun mielestä kertoo jotain ranskan kielen hauskoista ja vähän epäloogisista puolista. Mitä ranskan kielen taito tuo työhösi? Ranskan kielen taidon ansiosta mä pystyn hoitamaan käytännön asioita ja oikeastaan tekemään mun työtä. Sitten sen lisäksi niin se tuo uuden ulottuvuuden ja ikkunan maailmaan. Et pystyy seuraamaan ranskankielisiä medioita, aikakauslehtiä ja sitä julkista keskustelua, mitä ranskankielisessä maailmassa käydään. Sinua pyydettiin ottamaan mukaan tärkeä esine. Minkä tarinan haluaisit jakaa? Tärkeä esine mulle on ensimmäinen kirja ranskaksi, jonka pääsin alusta loppuun opittuani kielen 18-vuotiaana. Mä jouduin aika paljon käyttää sanakirjaa sitä lukiessa, ja se ei sillä tavalla kaunokirjallisessa mielessä ollut mikään mukava, tai kaikista mukavin ainakaan kokemus. Mutta mä koin niinku ylpeyttä siitä, että mä pääsin sen alusta loppuun asti. Ja sen jälkeen niin ei ole ehkä ollut hirveästi muita kirjoja, mitä mä olisin lukenut, mutta uutisia ja aikakauslehtiä sitä enemmän. Miksi kannattaa opiskella ranskaa?
Ranskaa kannattaa opiskella, kaikkia kieliä kannattaa opiskella siksi, koska se tuo maailmaan niin paljon enemmän nyansseja kuin mitä voisi saada pelkällä englannin kielellä. Sitten toinen ulottuvuus on ehkä se, että riippumatta mitä mieltä on Ranskan entisistä siirtomaa-ajoista, niin Ranska takaa tietynlaisen portin monelle eri mantereelle, Afrikkaan, Pohjois-Amerikkaan ja joihinkin Aasian paikkoihinkin.